Tää. Nyt on tämmönen esisyksykalastus. Ihan ei vielä syksy, mutta syksy lähestyy ja ahven alkaa parveutumaan. Ja mulla on yllätysvieras tänään kalassa. Kattokaa! Papasmurfi. Papasmurfi teki paluu. Multa on kysytty monta kertaa, että missä se pitumies on? Här. Här, den där. Nys kävi gootil fisse. Fiska. Fiska. Ne. Lähteekö aamuvitsi? Viipärä fiskara. Mulla olisi yksi ruma runo. Ruma runo? Niin, se liittyy vesistöön. No jos se liittyy vesistöön. Mut kehtaako semmoista rivorunoa sanoa? Ollaan ennenkin kuskattu pahaa. Ulapalla pienen lahren, olin Ritvan kanssa kahden. Alastona siinä maattiin, vaatteet paiskattuna paattiin. Ulapalla sorsa sousi, pylly laski, pylly nousi. Tyttö teki tempun tärkeen, antoi pusun pippelin kärkeen. Ritva itsekensä nyyhki, länsituuli pyllyn pyyhki. Siinä. Hei! Tän mäkin ymmärsin. Ymmärryks? Joo, tää oli hauska. Ja tämmöstä samaa luokatonta huumoria varmaan koko päivä luvastaa se. On se hienoa, kun saatiin pappa mukaan. Olenko mä se kertonut, koska kaksi miestä oikein kunnolla juovuksissa? Hei, tiedätkö mitä? Ne. Jos me tehdäänkin sillä lailla, että tää vitsi kertoo videon lopussa. Joudutte kattoo loppuun asti. Niin varrotkaa. Niin, odottakaa. Niin kaventta. Niin odottakaa. Me lähdetään nyt piahven, jos saadaan. Ja toi... Se... Ei kun jatketaan tarinaa tuolla viikin päällä. Hyvä. Jaa. Katsotaan. Katsotaan mikä. Tätä tää on kyllä ihan ahvena. Eikö kuhaa se? Onko just mitallinenkin? Vois se. On se muuten mitallinen. Joo. On se just mittakuha. Vaatteeko kun ahvent ei tullut, niin tultiin vähän kokeilemaan, kun saatasko jotain kuhatynkää. Niin pieni kuha, nelikymppinen, mutta pää avattu. Kumminkin joka tapauksessa. Morfi oli ihan maas myynyt, kun ei löydä ahventia ja ei tärppää kiinni. Ja sit kun vähän löydetään, ei ole silloinkaan kiinni, mutta nyt. Kato! Silloin ja siinä se vei kaikki siimakki. Mitä teki mieli sanoa? Helvetti. Soi. Onneksi et sanonut. Joo. Koska me ei kiroilla. Me ei pahemmin kiroilla. No joo. No, mut hei. Onneksi olkoon. Kato taas mitä papasmorfi nyt vetää. Pikkuhiljaa vähän. Oho. Vähän isompia parvia ollaan löydetty, mutta ei kyllä vieläkään mitään. Kato. Jas, kato, papasmorfi veti oikein tommoseen 3.5 tuolta. Joo. Nyt tuntuu. Aika hyvä, sanoisin. Joo, tuliko melkein organismi. Semmonen. Sit kopauta päähän sitä kans. Näillä vanhoja. No ensimmäinen sinun ahvenen koko. No joo. Älä vaan kopautakaan sitä päähän, kun siitä kuuluu taju lyödä pois ensi. Täytyykö? Kyllä sä nyt sen tiedät. Oletko kopauttunut? Totta kai. Joo. No ei se mitään. Pistetään sellainen amatööripiikki tää. Kauhee. Ainakin 200 grammanen. On kyllä surkeet lisu. Toivottavasti saa. Kuntu paljon isommat. Niin. Se on tämmöstä nyt. Hanttiin joo. Kyllä nyt on ollut vähän heikkoa tämä meidän ahvenen video. Et 3 tuntia ollaan vedetty ja 10 ahventa saavis. Mut kun ei tule kalaa, niin tehdään tämmönen opetusvideo tästä. Et odottakaa hetki, kun tuo papasmurfi saa kelattua. Et nyt mä neuvon teille, että millä teistä tulee parhaita mahdollisia kalamiehiä. Elikkä, saaksä se kelattua sieltä ylös? Aika pian. Näytetään. Nyt kannattaa tosiaan odottaa vielä hetki, mutta vähän liian, nyt tulee, elikkä nyt, ennen kuin papasmurfi heittää, niin kattokaa tosi tarkkaa. Elikkä tehkää kaikki aivan päivästä, kun tää kaveri tekee. Niin silloin, no niin heitä sit. No niin. Sinne plumpsista keikkaa. Elikkä jos siinä kohtaa, kun tää kaveri nyppää, niin älkää siinä kohtaa nypäkkö. Ja siinä kohtaa, kun tää kaveri kelaa, niin älkää vaan kelakko. Kaikki ne välit niinku. Tää on ihan väärää tietoa kyllä. Joo. Ei kyllä siis tää kaveri, mitä sä oot kalastanut 65 vuotta. Et sä vielä kalaa osannut ihan oikee tappaa, mut muuten... Ennen vanhaa ei niitä tapettu lainkaan. Ei, mut hänellekin ollaan... Siis hän on oikeesti oppinut valikoivaksi kalastajaksi. Hänkin nykyään kaveris kanssa, he päästää isot kalat takaisin. Kyllä te päästätte isoimmat kuhat ja ahvenekin, niin kun ei niistä hyvää ruokakalaa saa.
ottaa semmosia sopivakokoisia tekee ruokakaloja. Kaikki yli 2 kiloa sitten täytyy päästä. Niin. Tai no jokainen tekee omat valintas, mut me tehdään sillä lailla. Muutenkin sit sitä kalaa tulee. Niin. Kävi pohjas. Kävikö pohjas? Joo. Nonni. Meinas tuu maapallo. Oho! Joo, just näin. Siihen, 3 metriä. Tuli solmu tuolla kärjes. Joo, kyllä. Tää on jo 3 kärjes. Joo, mutta papasmortti otti paida pois. Millä sanot, että kun lokit... Mitä? Lokit ei häirinny. Niin, lokit ei häirinny, uskoisi ottaa paida pois. Joo, mutta katsotaan hei. Nyt meillä on paikka numero 20 varmaan jo. En tiedä. Pientä ahventa. Isäni on semmonen, että se ei syö mitään vegaanijuttuja. Joten nyt nähdään, kun eläkeläinen maistaa näitä meidän uuden vegestori piripiri. Silloin kun oltiin joskus tuolla etelänmailla. En muista, missä käytiin, jossakin Algarves vai? Joo. Niin silloin syötiin kanaa piripiri. Niin nyt nähdään, mitä... Oltiin Portugalissa. Portugalissa. Niin, onko se Algarve on Portugalissa? Oh. Oh. Niin, nyt nähdään, otetaan oikein makutesti. Ensimmäistä kertaa elämässäni eläkeläinen syö vegeruokaa. Mm. Ei tarvitse valehdella, voi ihan rehellisesti sanoa. No ihan hyvä. Hei, jos 72V papasmorfi tykkää vegekapanossista, niin kyllä sunkin kannattaa testaa. Siinä kauppa.satatuku.com on hyvä. Ja just eile tuli uusi kalamiehen eväs. Tuli tämmönen Great Smooth Heat tuli valikoimaa. Sama osoite. Tää maku on nyt banaani, kookos, hamppu, uute. On hyvää. Eikä maksakaan, olisiko 189 siellä verkkokaupassa. Erittäin halpaa, laadukas, 100% natural. NFC-mehui käytetty tähän, eli tuore puristettu mehu. Nohan kapannut sitten tippu sinne. Mikä arvio? 1-10? 8. 8? Ainakin. Ainakin 8. No niin. 8,5. 8,5. Hyvä maku jäi suuhunkin. Jäi. Haluatko lisää? Joo. Nyt syödään eväät. Jikipaki sisältöä. Kaikkea ollaan taas kokeiltu. Ei oikein natsaa. Syödään eväät ja sitten on vielä 1,5 tuntia aikaa ottaa valtavia saaliita. No, tässä on This is Humor. Ai nyt tulee joku huumoriosuus vielä vai? Tämä oli mun talvipipo, mistä ne vanhat kuvat näkyy. Niin. Mulla on Juha kanssa vasta ensimmäisen kerran kahdestaan tää kesäkalas. Niin, tai syyskalas. Niin. Joo. Ollaan käyty valla Isojärvelle kuhaa jikaamassa. Niinpä. Kyllä. Tällä ei. Joo. Käykää kalas. Kannustakaa pitumiestä. Nyt papasmorfi viimeisillä voimillas ottaa joku vuosisadan väsytyksen tosta. Eikö iso ahven? Kattokaa, nyt saatte oikein komea ahvene tosta. Joo. Nyt oli hieno. Tommosella valkokeella tasella. Tää on joskus jekil. Hyvä. Joskus hyväkin. Joo. Jotenkin. Taas toimi. Joo. Onneksi olkoon hienosta kalasta. Kiitos. Miltä se tuntuu, kun tommonen kädetönkin saa ahvene? En tiedä. Et tiedä, miltä se tuntuu. Aika hyvä. Joo, aika hyvältä. No niin. Se on hyvä. Oma mies taisi osuu parveen nyt. On se kun itte paikka. Niin, itte hakee paikan. Sieltä tuli toinen perästä vielä. Joo. Seurassa. Joo. Mä löysin oikea suunnan sit. No niin. Ei mitään muuta kuin ääntä kohde hei taas. Hienoa. Nyt esitellään hurja saalis. Kuha 43 senttiä, hauki 1,5 kiloa ja sit saatiin loppujen lopuksi ihan no kumminkin kiva paisti. Parikymmentä paisti aavent. Pienempiä päästeltiin paljon pois, mutta video alus luvattiin, että loppuun tulee joku klassikkotaso juttu vielä. Niin nää ei ollut enää mitään kalajuttuja. Nää on vähän semmosia juoppujuttuja. No. Kotoa noi, koska kaksi miestä oikein perkeleesti juovuksissa. No. No kun toinen menee kaappiin ja toinen arvaa kumpi siellä on. Vaihtaako ne puolesta välissä? Ei kun se on vaan se arvaa kumpi siellä on. Ne no, on niin paljon kännissä, että ne tajuu kumpi siellä kaapissa. Joo. Tuo ja sit tuo vesitorinus oli, me oltiin siellä ennen tansseja muutama kalja ottamassa. Siellä oli kaksi vanhaa juoppua ja jutteli keskenään, että niin kauan juodaan kun selvitään. En tiedä onko se selvinnyt vielä tänäänkään. No onko sä selvinnyt jo? Joo, kui. Sitten on milloin ei juoppo niin tajuu kaatuvassa.
se tajuu vain, että maantien nousee pystyy. Herra estäs. Pitääks näitä vielä monta kuunnaa? Ei tarvitse enempää. Ei enempää. No ei, nääkin oli ihan hyviä kyllä. Mutta hei, tää on tämmöistä, että nyt video ei ihan mitään kauheat väsytyksiä ja kauheat saalit ei saatu, mutta nyt oli tärkeä tanti oli se, että ne, kenellä on ollut kauhean ikävä tätä pihlava pitumiestä, niin saatiin hänestä nyt pätkä, että kyllä hän hengissä on ja hyvin voi. Ja nyt näitä ampiaisia alkaa olla niin paljon, että nyt pistetään hommat käyntiin. Kalat fileeksi ja lähdetään tekemään töitä välillä. Niin. Itsellä on kumminkin joku yritys tuossa pyöritettyä. Menkää kauppa.sataku.com, tilatkaa kanava ja toi, mitä muuta. Kannattakaa me, pyytäkää me tuotteet kauppoihin. Niin. Me ollaan tämmösiä yksinkertaisia. Kehukaa, kuin kivoi jätkiä me ollaan. Niin, me ollaan yksinkertaisia porilaisia. Ei me ymmärrä mitään, että te meidän puolesta jotain minä teet. Tuo on ihan höpö. Nyt perataan. Seuraava kertaa. Moi! Moi!